Teuvasta. Voitko sinä kertoa, mistä Teuva tunnetaan? Se on vaan sellainen, että ittiä sä ei viiti kehua ja Teuvalle, jos sellaista tapaa. Mutta kun on ihmisiltä kyselyä ja ne on kiertänyt maailmalla, niin ne sanoo, että kun sanotaan, että mä oon Teuvalta, niin ne sanoo, että jaa, sä oot sieltä, mistä Nevala on Pauli. Kiitoksia. Mikä Teuvalla on parasta? Mun mielestä Teuvalla on parasta se, että tämä on rauhallinen paikka. Ja mä tykkään asua täällä. Täällä on mun koti. Teuva on kyllä tosi kuuluisa näistä siirrettävistä saunoista ja saunaajoista. Niin. Mitähän tosi repäsevää me seuraavaksi keksittääs. Niin. Mulla taisi kyllä tulla hyvä idea. Wow. Saatiin sitten loistava idea siellä. No. Voisiko Elonkerju lähteä tekemään ensi kesän kesäkummibiisiä? Meillä olisi siihen hyvä aihekin. Kuulostaa kyllä teuvalaiselle idealle, mutta niin pitää ottaa harkinta. Mikä se aihe on? Se aihe voisi olla horo. Niin kuin horo kylä vai horo yleensä? No horo ja horo kylä. Että. Musta se olisi semmoinen kesäkumipiisi aiheena hyvä. Pitää koittaa. En mä tiedä, tuleeko sitä mitään, mutta yritetä. Niin on aina tavoitta tehdä. Saatta niinku heti vai?